Kauppiaat ajelee yössä, ehkäpä aamulla tuljene Lahteen. Sytkarin valosa poika, pane tekstiviestiä varastetullaan. Ja alakerran emanta, hänkin istuu kyydissä. Ja ikkunasta paiskoo talkkari tyhjiä pulloja ojaan. Kaikki samassa tullissa notkutaan, kunnes Suomen portit aukaistetaan. Kuinka paljon mahtuu pieneen hiaseen, piraattitavaroita. Kuinkas paljon mahtuu pieneen hiaseen, Jussi-paitoja, melkein aitoja. Tuula katsoo peiliin ja sivelee kasvoilleen kuluneen meikin. Uusi ukko päälle, se jurittaa unohtaa sen Saarenmaan Heikin. Joka bensiinin loppua, aina saarnate innolla. Yksinänsä lapsi nukahtaa varastetun istuimelleen. Kaikki samassa tullissa notkutaan, kunnes Suomen portit aukaistetaan. Kuinkas paljon mahtuu pieneen hiaseen, piraattitavaroita. Kuinkas monta mahtuu pieneen hiaseen, kuivia naisia, virulaisia. Kuinka paljon liikaa?